Joo, tässä taas. Koreat taitaa otella Ukrainassa niin kuin epäsuorasti. Käy sijaissotaa niin sanotusti. Tässä on juttua, miten Venäjä saa Pohjois-Koreasta tykinammuksia ynnä muita vastaavaa sinänsä. Ja voi olla vasta lahjaksi sitten maataloustuotteita, ruokaa ynnä muita vastaavaa. Mutta ehkä myös ohjustekniikkaa ja muita vastaavaa. Ja Pohjois-Korea voi tarkistaa, että miten sen aseet toimii. Ja nyt on kuulemma tarinoita siitä, että se olisi lähettämässä joukkojakin sinänsä Ukrainan sotaa, se Pohjois-Korea. Että jonkinlaisia joukkoja on jo koulutuksessa Venäjällä sinänsä. Joo, saa nähdä minkälainen koulutus, mutta niin kuin on nähty, jos tarpeeksi laitat lihaa ja rautaa rintamalle, niin kyllä se jossain vaiheessa murtuu. Niinhän suomalaisetkin sai tuntea sen, vaikka sanotaan, että kyllä se yksi suomalainen 10 ryssää vastaa, mutta mitä tulee, kun se 11 tai toista 10? No, siinä vaiheessa homma ei täsmää. Mutta tämä osoittaa kai sinänsä, missä mennään sinänsä. Venäjä on valmis voittamaan ja Pohjois-Korea on valmis auttamaan sitä. Ja tässä on kai tietyllä tavalla hieman huolestuttavaa se, että jos ne saa taistelukokemusta sinänsä, ne Pohjois-Korean sotilaat, nykyaikaiseen sodankäynti, jossa droonit on merkittävä tekijä sinänsä. Ja sehän voi saada niitä Kiinasta tai tehdä omia tuotantolaitoksia sinänsä. Eli tässä ollaan tilanteessa, että ne oikeasti käy sijaissotaa sinänsä, koska Etelä-Korea ei katso vaan tätä sivusta. Sen oma raudan tuotanto on lähtenyt kasvamaan sinänsä. Ja voi kuvitella, että kun se tietää, että Pohjois-Korea hakee kokemusta Ukrainan sodasta, voi olla, että hei, ehkä meidänkin olisi hyvä hankkia sinänsä sitä ja katsoa, että millä tavalla Pohjois-Korea voi hyödyntää tätä ja millä tavalla se torjuttaisi sinänsä. En hetkiäkään kuvittelisi, että näin on. Varmasti moni eteläkorealainen kenraali ja sotilas ja muut viranomaiset miettii tätä jonkin verran ja varmasti pitää niitä öisin hereillä, että miettii, että mitä tässä nyt tulee tapahtumaan. Eli tämä on jälleen se tilanne, missä nähdään, millä tavalla eri rintamalinjat ja liittoutumat muodostuu sinänsä. Ja ei tuo Pohjois-Korean ja Venäjän liittoutuma sinänsä, kyllä se Pohjois-Korea pystyy tuottamaan jonkin verran. Sehän saa sitä ammuksia merkittävästi, jotka puhuu miljoonasta vuodessa, vaikka se on pohjois-korealaista laatua. Mutta kuka sanoo, ettei se laatu voi parantua, vaikka onkin hirvittävä järjestelmä. Ja jos sitä tarpeeksi laittaa, niin kyllä se voi olla ihan ongelmallista ukrainalaisille sinänsä. Ja jos joukkoja on tulossa lisää Pohjois-Koreasta sinänsä, niin kyllä se tuntuu sinänsä. Eihän diktaattorit, niin kuin Putin tai Kimi, niin ei ne nyt hirmuisesti niistä alaisistaan välitä, varsinkin niistä, jotka kuolee siellä rintamalla sinänsä. Mutta ne voi lähettää niitä sinne oikeasti isoja määriä sinänsä. Se on aika myös tapa päästä eroon niin kuin häiritsevistä tekijöistä, jotka voisi olla uhkia myöhemmin. Mutta katsotaan, miten tämä etenee sinänsä. Hei! Sota tulee jatkumaan vielä jonkin aikaa sinänsä. No, en nyt usko, että millään tavalla sen loppua ei ole tällä hetkellä näkyvissä ihan heti. Ehkä se ensi vuonna pystytään näkemään, että mihin se menee. Ehkä Venäjän talous kaatuu tai poliittinen romahdus tulee tai armeijan romahdus. En tiedä. Moni voi tehdä arvauksia sinänsä ja arvaukset ihan yhtä hyvät kuin kenen tahansa muun. Mutta tässä nähdään, mitä tässä tapahtuu ympärillä enemmänkin. Koreat käy sijaissotaa Ukrainassa sinänsä. Ja jos Pohjois-Korea lähettää lihaa rintamalle sille Ukrainalle, niin kyllä se Etelä-Koreakin vähän katsoo, että mitä siellä nyt tapahtuu. Ja saaks ne oikeasti sitä kokemusta ja tietotaitoa siellä. Ja se voi olla, että ne on sitten vähän tulee samalla tekniikalla, joka on havaittu hyväksi. Ne voi yrittää meitä vastaan sinänsä. Eli Etelä-Koreakin on alkanut pistää sen asetuotanto ja raudan tuotanto lähtee. Ja tietoa varmasti vaihdetaan jonkin verran sinänsä. Katsotaan, miten käy. Ja kannattaa Suomenkin olla katsoa, että millä tavalla Venäjä tästä tätä sotaa jatkaa ja käy sinänsä. Mekin voidaan oppia siitä jollain tavalla ja varautua sen mukaan. No, katsotaan, miten tämä jatkuu. Varmaan on vaan se, että paljon verta tulee vuotamaan, rautaa palamaan ja siviilit kärsimään ennen kuin tämä tarina päättyy. Tässä kaikki. Jatkuu.